Koulutus koostuu 3 tärkeästä osa-alueesta, teoriaopinnoista, jossa yhdessä ryhmänä opiskellaan ja keskustellen otetaan sitä teoriaa haltuun. Sitten on meidän oma ryhmäpsykoterapia, eli me opiskelijoina osallistutaan omaan ryhmäpsykoterapiaprosessiin, mikä on tosi tärkeää itsetuntemustyötä niin kuin terapeutiksi kasvamisessa. Ja sitten myöskin me ohjataan omia koulutuspsykoterapiaryhmiä, jotka on työnohjattuja. Mä olen nyt toista vuotta opiskelemassa tässä ryhmäanalyyttisessä psykoterapeuttikoulutuksessa ja halusin tähän koulutukseen sen takia, että olen yksilöpsykoterapia vastaanottotyössä huomannut sen tarpeen sille, että ryhmäterapeuttista osaamista tarvitsen itse ja sitten toisaalta mä näen sen henkilökohtaisesti hirveän mielekkäänä tapana hoitaa esimerkiksi sosiaalista ahdistuneisuutta tai muita haasteita, jotka ilmenee sosiaalisissa suhteissa tai suhteessa toisiin ihmisiin. Ja useinhan ne nähdään, että ne on hirveän monien mielenterveyden haasteiden taustalla. On se suhteessa olemisen vaikeus ja näin, että se on loogista hoitaa sitä myös suhteessa olemisen kautta. Olen yksilöterapeuttina huomannut, että joillekin asiakkaille on parempi, tai olisi ehkä parempi, että heidän hoidon tukena olisi siinä myös muita ihmisiä ympärillä, ettei se kahdenkeskisyys ei aina pelkästään riitä. Mua ehkä inspiroivin tai mulle jotenkin tärkein elementti tässä opiskelutyylissä on ollut se, että meidän seminaaripäivät on todella vuorovaikutuksellisia, että teoria käydään läpi keskustellen ja linkittäen aikaisempiin ja yhdessä tutkien. Opiskelu on ollut antoisaa, teoria on tullut elävämmäksi, on oppinut uusia näkökulmia asioihin ja pystynyt keskustelemaan eri ilmiöistä. Mä lähdin opiskelemaan ryhmäanalyytikoksi sen vuoksi, että mulla oli huonoja kokemuksia ryhmän ohjaajana toimimisesta. Itse asiassa mä vedin niitä ryhmiä. Mä en ymmärtänyt, mitä ryhmissä tapahtuu ja ne tuntui vaikeille, joskus jopa vastenmieliselle. Mutta sitten kuitenkin siinä oli jotain semmoista, mikä mua kiinnosti. Että mä halusin oppia, miten ohjataan ryhmiä. Ja sitten kun mä pääsin ryhmäanalyytikkokoulutukseen, niin se koulutus oli jo itsessään semmoinen innostava kokemus, koska se perustuu tämmöiseen yhteisölliseen oppimiseen. Ja koko aika keskusteltiin, pyrittiin dialogiin. Mulle oli alusta lähtien selvää se, että en halua toimia yksityisesti terapeuttina, vaan haluan toimia organisaatiossa. Että minut ihan noviisi opiskelijana, minun ajatukseni ja mielipiteeni, että hän haluaa aidosti niitä kuulla ja miettiä ja että ryhmäanalyysiin kuuluu myös se jotenkin kouluttajan ja terapeutin haastaminen. Se ei ole vaarallista tai kiellettyä. Oikeastaan ihmisten kokemus sellaisesta kohdatuksi tulemisesta, että se on valtavan iso voima, kun huomaa, että voi puhua asioista, joista ajatteli, että ei ehkä voi kenenkään kanssa puhua. Se on jotain sellaista, mitä me kaikki tarvitaan. Ja monesti nämä ihmiset, kenellä on psyykkisiä vaikeuksia, niin heidän ongelmansa jollain tavalla myös liittyy tämmöisiin sosiaalisissa tilanteissa syntyneisiin vaikeuksiin. Että se sellainen yhteenkuuluvuuden tunne ja yhdessä asioiden ratkaisu, yhdessä erilaisten konfliktitilateidenkin käsittely, niin se on jotain sellaista, mitä ei ehkä osata odottaa edes hakeutuessa ryhmäpsykoterapiaan. Ryhmät voi olla yllätyksellisiä ja ne myös on niin antoisia, että jotenkin
ei voi olla hämmästelemättä niin kuin sitä ryhmän voimaa ja viisautta, että miten se psykoterapeuttinen muutos tapahtuu ryhmän jäsenissä, niin se on aina joka kerta jotenkin semmoinen iso ihme. On hienoa niin kuin nähdä, että ryhmän jäsenet voimaantuu, löytää niin kuin oman itsensä, he löytää omat tunteensa. Tunteita ei tarvitse enää peittää tai paeta. He löytää omat rajansa ja myös semmoisen niin kuin itsetunnon vahvistumisen ja toimintakyvyn muutoksen. Monta kertaa ryhmäterapiaistunnon jälkeen mä koen niin kuin työn iloa tai onnistumista siitä, että miten upeata se on, kun he jakaa. Vaikka he jakaa vaikeita asioita keskenään, niin silti se jakaminen, niiden vaikeidenkin asioiden jakaminen, niin se jotenkin kevenee, koska siinä on muita ihmisiä, jotka ymmärtää heitä vielä paremmin kuin terapeutti. Eihän se ryhmien ohjaaminen mitään helppoa vieläkään ole, mutta että siinä on niinku se semmoinen jatkuva uuden oppiminen on aina läsnä, että koskaan ei voi sanoa, että on valmis. Ja mun mielestä on tärkeää, että niin kun ryhmäanalyysin teoria on myös semmoinen aikaansa seuraava ja alati muuttuva, monitieteellinen. Se pitää myös niin kun psykoterapeutin nöyränä ja on tärkeää, että pitää itsensä ajan tasalla, seuraa mitä tapahtuu. Niin yksilöterapiassa asiakas puhuu vaan niin kuin mun kanssa ja on mun kanssa vuorovaikutuksessa, niin onhan se kapea-alaisempaa terapiaa kuin se, että siinä on 7 muuta ryhmäläistä ja terapeutti. Eli niitä peilejä on tosi monta siinä ympärillä, mihin sä voit peilata itseesi. Ja myös ryhmäpsykoterapia, vaikka siellä puhutaan vaikeita asioita, niin siellä on välillä myös tosi hauskaa ja me välillä nauretaan. Tutkitusti ryhmäpsykoterapia, ryhmäanalyyttinen psykoterapia on yhtä tehokasta. Joissain tapauksissa voi olla jopa tehokkaampaa kuin yksilöpsykoterapia. Toinen ryhmäläinen voi sanoa toiselle ryhmäläiselle hyvinkin suoraa asioita kannustavasti, tukevasti, mutta myös vähän ihmettelemällä. Ehkä eri lailla kuin terapeutti voi sanoa terapiassa olevalle asiakkaalle. Että he voivat olla aika sellaisia suoria toisilleen, hyvällä tavalla suoria toisilleen. Ryhmäpsykoterapeuttina toimiminen on sillä lailla myös palkitsevaa, että kun ryhmä kestää 1,5 tuntia, ja jos mä ohjaan vaikka 3 ryhmää, niin mulla menee työaikaa asiakastyöhön 4,5 tuntia viikossa. Ja mulla on 26 asiakasta. Niin mulla jää aikaa valmistella niitä ryhmiä mielessäni, tehdä kirjaamisia ynnä muita töitä. Ongelma on tänä päivänä se, että terapian tarvitsijoita on todella paljon enemmän kuin tarjolla olevia psykoterapeutteja. Ja siksi tämä ryhmä on myös yksi vastaus tällaiseen ongelmaan. Yhä useampi ihminen voi saada apua samanaikaisesti. Se on myös kustannuksiltaan hieman yksilöterapiaa edullisempaa. Ryhmäanalyysiyhdistyksellä on ollut se merkitys, että pääsee jakamaan hyvin erilaisissa rooleissa ryhmäanalyysiä toteuttavien ihmisten kanssa ajatuksia ja kehittämään jotenkin sitä omaa työtä, omaa näkemystä. Mä oon osallistunut 3 kansainväliseen suurryhmään. Niissä jotenkin se merkittävin kokemus mulle on ollut niin kuin itselleni se, että kun siellä on aivan valtavat tunnemyrskyt ja kaaokset ja konfliktejakin, niin jotenkin miten mä opin sietämään sitä kaaosta ja tunnemyrskyä itsessä, että ei näitä asioita ratkaista, että näiden kanssa täytyy oppia elämään. Ja nämä kansainväliset yhteydet on myös minulle henkilökohtaisesti ollut hyvin tärkeitä, että kuuluu niin kuin semmoiseen isoon yhteisöön. Ryhmäanalyysiä voi käyttää ja soveltaa muuhunkin kuin psykoterapiaa. Mulla itsellä siitä on ollut äärettömän paljon hyötyä, kun mä oon toiminut myös työnohjaajana. Että ryhmäanalyysissä korostuu tämmöinen yhteiskunnallinen, sosiaalinen puoli myös. Ja silloin on helppo hahmottaa erilaisia ryhmäilmiöitä niin kuin
erilaisissa organisaatioissa tai yhteiskunnassa ylipäätään.